Mä en oo ottanut lääkkeitä tänään, jotta niiden teho pysyy vahvana. Yes. Jos noi äpärät vittuulee, niin mä saatan räsähtää. Jope, niin kauan kun sä et niin räsähä mulle, niin ei se minua haittaa. Kato, tässä on se juttu, että kun mulla on kaikista eniten arvostusta sulle. Aika loukkaava. Voi jumalauta, mikä nimi. Ja jumaha kiitää. Nyt ois syöttänyt itsekäs, mikä niillä on maalivahti. Ja joo, Hege. Jege. Ei ollut Hege, se oli Nege. You're walking on thin ice, man. Mä oon kävellyt sinä kauan. Varokaa heikkoja jäätä. Varokaa heikkoa jäätä. Mitä vittu se on pelottava karo? Meinasin just sanoa, että se on jostain sitä se äänensävy, millä se sanoo sen, niin... I don't know why, mutta se oli joka kerta skidina antoi vittu kylmiä väreitä. Mä meen! Mä teen maan. Kossu! Sä oot paitsi! Mikäs paskiainen! Sä oot paitsiossa! Turpa killeski! En mä tiedä mikä on paitsioiden lenkeen! Vittu! Nyt vittu se tuli niin tuntela! Turpa killeski! Mikä vittu oli tuo delfiinipotku? Ettei joku löytä se opperosku-klipi mikä poistui, niin mä olisin iloinen. Mä olisin pistä. Sitten mä oon laittanut salmo! Vittu kun teistä ei oo mihinkään, saatana! Teistä ei oo mihinkään, vittu! Teette ees osaa supaa! Teistä ei oo vittu mihinkään, saatana! Mä vedän teet saatana solmuu! Mä vedän teet saatana solmuu! Kun mä näen teet, vittu! Vittu teistä ei oo mihinkään! Vittu mä pistän teet solmuu! Jumu tekee maalin, niin se tykkää olla Jumu. Mitä se teet? Ja Tattinen. Ohi! Ja. Mulla oli vapaa paikka, mut ei. Valotan pyyä ensi kerran pallo. X-stä. Ei kun ihan vaan äänillä. Huudet ihan vituusti sillä lailla. On vapaa! Huutaanko Michael Jackson? Jope, pommita. Hege, pommita. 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 Ootteko te terroristeja? No, mä oon kyllähän Palestinan puolella, mutta... En mä Hamasia. Eikö Raapa sä jättänyt curveballisella? Mä oon se Hamasin puolella. Ihan oikee saatana. Vittu tyhmät lapset, kun jää vittu ihmiskilviksi. Vittu Israel, kun ampuu niitä ihmiskilpiä. Helvetin idiootit. Israel, misinput. It was a misinput, misinput, calm down! You calm the fuck down! It was a misinput! Pilkku! Saatana itte hyppää reppuselkään niinku se tekkilää. Vittu mä vaan leijuin saatana hetken aikaa. Nyt on Jonix. Siksi sä näet tämän gettomasalla. Seksi Jonix on gettomas. Jonix laulaa tuota lonkeropakkauksia ja olet vastustamat. On mukana mun pötsi. Jouluna tykkää juoda glöggi. Saisko tuplana sen vuu? Vuu! Hei! Ku sano se kaks kertaa! Mikä? Onks Jumu ainoa kertaa, jos mitä mä halusin? Saisko tupla kertaa? Niinku mitä? Sano tuplasti sen! Minkä? Mä sanoin, saisko tuplasti sen vuun? Oi helvetti. Ole hyvä. Mä halusin sen, että se on nyt lopullis. Ei, wuhuu! No en mä tiennyt, mitä vittua sä halusit. Vittu, hanki itelles ambulanssi. Oi herra jumala. Oi helvetti. Kiitos jopa, että olet olemassa. Tai josko Hegekin heti, mitä mä pyytän alusin. Kyllä. Toi on yks vielä suihku. Taitaa se olla suihku. Vitun pelle, että mä sanoin, että mä kävin suihkussa just. Silloin kun mä tulin tähän. Kameakin. Satanaa. Sigma. Slurl. Carmelita Cook. Mitä sä ourailet? En mä tiiä. Kaikki kysyy sitä, että minkä takia sulla on lääkkeet. Tässä on se syy. No miksi sä ota niitä lääkkeitä sitten? Siis mä en tajus sitä logiikkaa, että sä sanot, että ne toimii paremmin, jos sä et ota niitä joka päivä. Niin. Totolet laskee. Mulle on sanonut lääkärit, jotta ne toimii paremmin, kun niitä ei ota.
Sä otat... Ota nyt vittu sun kiveksistä skiiniä, vittu rutista, et susta tuli saatana vaikka eemollista vittu laulaja! Siis mä edelleenkin oon sitä mieltä, että kun se ilmalla täytettävä sellainen nyrkkeli, mikä niinku ponnahtaa takaisin, kun sitä lyö, niin mä ajattelin, että Jopella on varmaan sellainen, missä Roopen kuva olemassa. Mitähän Sodaskin pitää huutaa nykyään? Niillä on ulti! Mikä sun koodi on? 0.5, anteeks. Muistitko sä ostaa kittei tälle kierrokselle, hei? Mä tarvin damage boostia. Mä tarvin nanon! Vittu, noi on iloisia, ne ei näe yhtään mitään. Jee! Jibii! Saatana olla. Mitä toi tyyppi lähti levitoimaan? Niin vittu, Jummu lähti levitoimaan. Hyvän aikaa, Joonik sano se. Ajatuksen mestari. Vittu, ota siitä. Takatolppa hege. Vittu, hege on vittu. No se oli takatolppa, missä hege? Juoksi minkä... Ja hege. Se oli edelleen siellä takatolpalla. Missä hege nyt? Sitten juoksu se. Mitä pesäpalloa, hei? Parasta pesää. Mä yritin näpyä. Me katsottiin Harry Potter PlayStation 1 STP:tä, päädyttiin kattoon, niin se ei oli saatana. Lemppari kohta oli Harry, muistatko se olen minä, Ron Vitun Weasley. Tässä teille Suomen nuorinta hiphopia. Oletko sä tiedä puhuvaa koneetta? En. Tiedättekö sitä Pikku Geen? En. Kyllä mä aloitin tietää Pikku Geen. Pikku Geen on se saatanan pätkä, se vitu kääpiöräppäri. Pelaa sin vaik lätkää. Eikö se niin sanonut? Se on uniikki eikä pikkukin. No vittu pikkusekin saatana on ainakin nimestänsä. Jummu, mitä helvetti? Peli on 2-2. Sä näit, et se ois voinut mennä. Kato, meille vaan heitti tos nopee. Vittu eikä, sä pitää haluta sitä palloa. Halua sitä. Ai mikä vittua? No niin, kuka pääsee vetää, onko Jummu? Onhan se. Mä teen tästä paitsi jo. Ei se seiso oikealla kohdalla. Let's go! Mutta mitä videopelihahmoa pani sitten? Pitääkö ottaa lista esiin? No kuka on number one on the list? No Kimi-kortti Uunosta. Tää ei ole normaalia. Tää on sairasta. Tosi sairasta. Njong. Ai ja sieltä Jumu menee ja vissaa veton. Nyt tulee semmonen, nyt tulee semmonen kaveripallo. Mä menen maalivari eteen taas. Se ei jää lähtenyt. Jos ne ei ne tästä maaliin tee. Niinku pompo peippa. Osku tulee sieltä. Vittu teistä ei oo mihinkään. Ei oo mun vika. Jopella oli se pallo. Tää on Jopen vika. No 8 minuuttia aika. 88 minuuttia pelat. No 8 minuuttia aika. Ja siellä on. Vittu! Voittakaa se pallo. Vielä on chanssi. Voittakaa se pallo. Teidän pitää haluta sitä. Tuu valta pois paitsi. Mitä mä painan? Jope tee! Vittu ku ei se vittu ku siellä tosta ei vittu ku helvetti! Aika on vielä, pallo vaan! Joo, on vielä aika! Joo! Ku se lataa sitä ikuisuuteen! Hei, päästiin tasoihin, Mulla on kysymys! Jooniks, onks tää tuttu tunne? Kun erehdyt luulemaan uimahallin eläkeläistä amatööriklonkuksi, mut tähän niskeen sinun saksalaisen sateenvarjon laajennus. Sujahduksen ja tiedät, että nyt on leikit päässä. Go main expansion. Sauna. Mä pian maalilta. Mä osuin siihen mukaan. Ihan hyvä syöttö Jope, mutta sä syötit niinku sinne, missä sun pitäis olla. Mä tiedän. Mä tiedän, se varmaan se mun vittu kertoi, että sen ei kuulu noin päin helvettiä mennä. Mun vittu. Ja sun kuuluu ike. No ei olla, Jooniks se mitään. Siis te ette oo kuullu gasellien vittu. Mä en kuuntele gasellia. Mä en vittu käy Afrikassa. Mä tiedän on gasilleista joku vitun eläin, ei bändi. Mä en oo mitään satana gasellia kuunnellu soittamassa vittu banjoa. Vittu. Mä en niinku periaatteessa sama, että sä sanoit, että sä et tiedät mikä on JVG ikuinen vappu vittu. Toi niinku pitäs olla jo vittu yleistietoa. Mä en vittu kuuntele Jooniks, suomalaisia. Jooniks, tiedätkö missä kohtaa on klitoris? Se pitäis ainakin olla vittu yleistietoa. Uusimmilla prosenttia naisissa kärsii erittäin paljon vähemmän orgasmeja kuin miehet tästä syystä. Vittu uudemmanen comeback, saatana, tiedätkö missä klitoris on? Vallaton kuolee. Vallaton, sä nielostit semmosen possulelon, mitä koirille ostetaan. Joo, anteeksi, Jooniks, kyllä sä tiedät missä klitoris on, mä tiedän.
Eikö se pistää tommosen korkee? No niin Jumo, se on sun, se on sun. Mitä mä malkaas? Niin mitä sä sanoit? Malka. Se mitä sä malkassa? Mitä vitu mandaria tuo? Mitä tee malka? Mikä vitu mitä mä otan manalka? Jope ei oo ikin kattanut sitä... Mikä se tota... Ei, kun mikä se Foxilt tullu ohjelma, se tota... Se vitun... Se puhelinmyyjä ohjelma. Jos ne myi tarpeeksi, niin ne pääs Malagaa myymään. Ei mitään vitu hajua. Jope miettii, mikä vittu on Malaga? Jope, mitä sä veikkaat, mitä Malaga on? Malaga vois kuulostaa jollekin tupakkamerkille, mutta... Siis Malaga kuulostaa joltakin erittäin helvetin uudelta taudilta, minkä sä voit saada sun ihoa. Kukko sanoi just espanjalaista kaupunkiin ihotaudiks? No kun mä sanon vaan sen, mikä tuloo ekana mieleen! Joo, yeah, that's why we love you. Nyt jope minne helvettiin sä meet! Mikä vittu toi on? Vittu mikä räppi! Semmosen viikon ehkä. Anteeks, niin mistä vitusta löysit ton voiman yhtäkkiä? Jätkä ehkä hipais niinku sitä palloa otalla. Se veti jalallaan. No kun mulla se ei niinku potkassu mitään, se pää vaan yhtäkkiä nykähti. Nykähti? Tämä on veljeni, Jyri. Jyrin dinosaurus on puussa. No mut joka kerta kun lähdet sillä vitu autolla ajamaan. Täällä on tiety. Vittu se oli... Mitä? Vittu se oli kyllä rasittavaa. Ja se kestää minuutin, eikä sitä voi skipata. Siis... Itso possu... Joppe, voitko please vetää läpi? Ootko te pelannu sitä? Voitko en vittu pelaa. No, mä en vittu koske... Jaa, jotka tietää sen vittu. Mä en koske siihen peliin ennen kuin mulla on vittu joku saatana... En mä tiedä. Tee maali! Niin Joppe pelaa Pimpsa possu peli. Pimpsa possu? En pelaa. Pimpsa possu. Oho! Saattana, se ois ollu R-rated peli aika vitu nähtiä. Mä sanon näin, mä en Pipsa, mutta anteeks. Vito Jooniks, voitko fiksaa sun ryhdy? Parempi ryhti mulla kuin sulla, vittu. No en tiedä, Saatana Notre Damen kellon soittaja.